epäonnistunut lentoko tuli vähän alas oikein rytinälle. Ja tämän hävittäjän kuski kuoli jo veteen rysähdyksessä, mutta tämä alus on täysin ehjä tää vedessä. Vittu. Okei, hyvät naiset ja herrat, tässä olisi meidän uusi Moonlanderi, mikä me yritetään nyt saada kuuhun, meidän uusi kuutukikohta. Jos tämä nyt vaan onnistuisi. Mut nyt ei onnistu, koska me loppu bensa kesken jo ylös nousemista, niin me purataan kohta maahan, niin pääsette sitten samaan näkemään vähän, miten tämä räjähtää tästä. Tullaan alas aika nopeasti. Kohta alkaa tavaraa hajoa kappaleeksi. One astronaut fell off and he's gonna burn. No, motherfucker. One astronaut dies first. Okei, hyvät naiset ja herrat, tämä on direktori, koittaa saada päästä meidän länderi jonnekin planeetalle. Ajatuksen oli kun tämä meni vähän päin vittuun, niin katsotaan vähän minne päästäis. Nähdään kuin tapahtuu jotain. Hyvät naiset ja herrat, voi olla, että me pääsemme laskeutumaan planeetalle Eve. Katsotaan, päästä vähän lähemmäs. No, ei nyt sittenkään päästä sinne laskeutumaan, katsotaan minne joudutaan. No, nähtävästi ei päästä mihinkään planeetalle tällä näillä systeemeillä, elikkä yritämme uudestaan samalla jutolla, koska näin pitkään päästiin, niin kyllä me johonkin planeetalle päästään, niin pitää vaan nyt vähän katsoa paremmin toi kiertoratasysteemi. Nähdään lään seuraavassa osassa. Okei, hyvät naiset ja herrat, tämä on meidän aluksemme, millä meidän pitäisi päästä jonnekin kuuhun tai jonnekin. Sama alus, toinen kappale vain. Tällä päästään. Nähdään, kun päästään avaruuteen asti. Ensimmäinen stage on valmis, joten irrotetaan nämä paskat tuosta. Noin. Ja matka jatkuu pienemmän lastilla. Seuraavaan stageen. Seuraava stage on ihan juuri valmistumassa, eikä pudotamme nämä isot raketit täältä pois, ja nämä käynnistyvät. Nyt. Ja nyt hieman kallistamme alustamme. Ja ei onnistu kallistamme. Ei kerta kertoo rakettien kanssa. No, täällä päästään hyvin täältä pitkälle ylöspäin, niin sitten on helpompi tehdä toi kiertoradalle pääseminen. Tai siis meidän oma kiertorata, millä me yritetään päästä sitten sinne kuuhun. Nähdään lähen. No niin, hyvät naiset ja herrat, nyt tällä hetkellä nyt meillä on lentorata just sopiva, että saatetaan just hyvin päästä kuuhun asti, kun ollaan lähempänä. Hyvät naiset ja herrat, kuu on aivan edessämme. Voi hyvinkin olla, että me pääsemme sinne. Yes. Ai ei päästä vai? Niinkö Mikko meinaat? Okei.
Nyt vaan... Vittu. Okei, hyvä. User in your channel timed out. User entered your channel. Sitten vähän... User in your channel timed out. User entered your channel. No niin. Sitten vain odotelemme, että lähestymme. User in your channel. User entered your channel. He, et! Vittu oot tosissas! Voi vittu, hyvin ohittasit. Oi paska! Uusi yritys. No niin, hyvät naiset ja herrat, matka kuuhuun näyttää olevan hyvin onnistuvan näköinen. Päästään hyvin kiertoradalle, kun ollaan lähempänä. Kuu on aivan edessä, nyt meidän pitää vaan päästä sinne. Oi vittu, no toi, meidän kuukierto meni päin vittua. Nyt tulemme alas, me palamme! We are on fire, bitches! Vittu, oi vittu! We are going down, bitches! Mä tottasin meidän koneetkin äsken! Omas talossaan kaverinsa kanssa maapallolla. Omassa talossaan ovat. Vittu. No niin, hyvät naiset ja herrat, nyt on uusi yritys lähestymään kuuta. Ja nyt näyttäisi, että nyt voitaisiin saada taas onnistua tällä kertaa, kun ollaan lähempänä. Okei, hyvät naiset ja herrat, kuu tulee suoraan kohti. Meillä on vektori suoraan kuuhun, tai oikeastaan sen läpitte tällä hetkellä. Tämä kohta alkaa hidastamaan. No niin, edistytään. Nyt vain odotellaan, että päästään hieman lähemmäs.
Joo. Tässä alkaa pikkuhiljaa taas vähän hidastaa meidän vauhtia. Huhhuh. Noin. Meillä on vielä reilusti puoliikin jäljellä. Sitten taas mennään vähän lähemmäs. Reilusti lähemmäs. Ihan vitusti lähemmäs. Huhuhuh. Tullaan kyllä vähän kuun pimeään puoleen, mut... Jaa... Onko proto meidän hiustani? Hä? Onko proto... Vai? Vaan kohta 6. Sitten taas lasketaan vähän ja nopeutta. Noin. Voidaan vetää jo. Laskeutumispaskat auki. Mennään hieman lähemmäs. Mulla on fueli vielä jonkun verran. Noin. Ah, kato, siellä on kerbali tuonne. No nyt tullaan jo. Vähän lähemmäs taas. Ui, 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 ei, ei, ei! Oho. Uppista. Ui, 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 ei, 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 saatana, saatana, saatana. Perkele, mä ootin just koskettamaan sitä.
Hetken, olis... Vittu! No niin, nyt lähestytään pikkuhiljaa. Ei vittu! Törmätti. Ei, osutti jo. Ei, vittu! No joo. Ui! Oi vittu! Ei! Ei! No. Tiedätkö Proto mitä? Päästiin jo kuuhun asti, mut... Tiedätkö mikä nyt on ongelmana? No. Miten me päästään pois täältä? GG. Ainoastaan tää vekottimen... ...body jäi. Tässä on vissiin valojakaan, ei. Voi vittu. Let go! My little spaceman. Jemsä! Joo, nyt meillä on sit yksi kerpali kuusi. Näis. Success! Now just to get him out of there.